Morjesta. Tässä on tämä Punton vakio subwoofer. Tää on tää 100 wattinen, eli täällä on vahvisti tuolla noin. Mikä sulake siellä on? 10 ampeerin sulake, ettei se nyt ihan hirveän järeä tuo vahvistin tuolla oo, mutta tässä oli semmonen ongelma. Tämä oli mulla testissä, mä korjasin tuo yläripari mennyt hajalle tosta elementistä. Niin mä tein samalla vähän äänenpainetestiä. Ja tuli koiriin katsomaan. Joo, hyvä. Niin tässä oli sellainen ongelma, että ensinnäkin tää oli viritetty aivan liian ylös. Tämä kotelo. Mä mittasin, tää oli joku 10 litran tai jotain semmonen. Tuo kohtuu iso tämä boksi tässä näin. Ja tää elementti, oliko tää 5.25 vai 5 vai mikä tää olikaan. Tuli aivan liian pieni tuo elementti. Ainakin niinku mun mielestä. Siis aivan liian pieni. Tämmöseen lootaan, mikä tässä on. Mun mielestä se oli liian pieni kyllä. Ja eipä tää auttanut oikeastaan mitään siellä. Tää oli niinku lisää midi tavallaan. Että tämä nyt ei hirveästi mennyt edes niinku alle 50 Hz. No mennään kohta testaa, katsotaan miten alas tää menee. Mutta ei tää niinku hirveän matalaa toistanut kumminkaan. Aika niinku heikko esitys tavallaan tämä näin. No mä päätin sen nyt korjata. Elikkä mä suunnittelin tähän paikan 6,5 tuuman supparille. Elikkä tämä on tämmönen kohtuujäreä möhkäle. Tämä on GZHV 16 SPL. 1000 wattinen. Vähän turhaan raju tämä elementti tälle saavatin vahvistimelle, mutta no kokeillaan nyt alkuun tätä elementtiä tässä. Otin tosta jo tää kumin pois, että me saadaan lisää tilaa tuonne, että se mahtuu paremmin tuonne kotelon sisälle sitten. Tässä on nyt niinku millisovitus, eli mä skannasin tämän elementin, mä skannasin tämän, ja sitten mä upotin tämän elementin tuonne, sitten mä katsoin, että mihinkä syvyyteen se menee, ja sitten mä tein tämän sen perusteella. Elikkä tämä tulee vaan, käykö mä videosti tähän näin upoitaan. Elikkä mä leikkaan tähän vaan reijän ja se tulee tähän, ja tämä on tää pohjan muoto just tämän muotoinen, eikö se menee niinku käytännössä tänne sitten tuohon reunaan noin ja upoetaan siihen. Sitten mä tein tonne, tässä ei sisäpyöristystä ollut ollenkaan tässä tuolla, eikä ulkopyöristystäkään, niin mä tein tähän sitten oikein kunnolliset suoraan, että ei jää niistä ainakaan luku kiinni tai toimivuus. Alhaalla täällä ei ole oikeastaan niinku mitään tilaa niinku pyöristykselle, mutta mä tein tähän tämmöisen sentin pyöristyksen kumminkin, että vähän niinku hyödyttää, ja se tulee tähän vaan. No. Tuolla. Juu, lähdetään nyt sitten testailemaan. Elikkä ekana äänenpainetestissä tämä. Sitten me laitetaan tämä siihen niin, ja katsotaan minkä verran me saadaan lisää lukua. Eli periaatteessa, jos nyt mietitään kartiopinta-alalta ja suurin piirtein näin muutenkin, meidän pitäisi saada joku 3 desibeliä lisää, mutta tämä elementti on huomattavasti herkempi, mä uskon, kuin tämä. Niin katsotaan nyt, miten tässä käy sitten. Ne on aina mielenkiintoisia tämmöiset testit, että miten tämä nyt toimii. Ja virihän tässä nyt, niin kuin varmaan tajuaakin, niin tässä on huomattavasti pisempi tämä portti nyt, eli tämä on nyt reilu 5 senttiä pisempi. Eli virikin nyt on järkevämpi sitten. Ja sitten mulla on täällä pyöristykset molemmissa päissä, niin tää virtaa huomattavasti paremmin. Että tämä pitäisi olla huomattavasti parempi nyt, niin se viritystaajuuskin tuolla. Ja toki tähän tulee vähän enemmän litrojakin tähän koppaan sitten. Koska tämä nyt upoitaan tähän sitten, niin sieltä tulee vähän kookkaampi. Ja toki kumminkin syö vähän litroja tuolla, nämä kaikki systeemit mitä tuolla on, niin katsotaan nyt, että jännä nähdä, miten se toimii. Täällä meillä on tää suppari.
Ja lähdetään vaan testaamaan, että miten tää pelittää. Nää on tosiaan pois käytöstä nuotoissa, että ne ei vaikuta mitenkään siihen äänenpainen lukuun. Tosiaan tähänkin tulee vielä muutosta. Tähän tulee yksi isompi elementti ja no katsotaan myöhemmin sitä hommaa sitten. Siellä tulee video tästä aikana. Ja Infinite Buffle, semmoista mä oon tähän vähän niinku suunnitellut. Semmoista äänenlaatusettiä. Ja tää mua soittimelle. Mä kans tulostin tämmösen kehyksen, jos joku tämmöstä haluaa. Tää on niinku 2D. Tai jos jollakin tämmöisellä on tarvetta, niin tähänkin löytyy STL. Löytyy tuolta Kults 3D. On tuolla descriptionissa linkki, niin sieltä saa näitä kaikennäköisiä ostettua. No joo, eli tuottaa signaalin tuo vakiosuppari takakaiuttimilta. Eli mitä täältä säätää takakaiuttimista. Täältä tää HPF pois päältä. No periaatteessa 30 tuolla ei kyllä haittaisi yhtään mitään, kun tämä ei niin alas mene, mutta haetaan tuonne läpi noin. Ja suppari meillä on pois päältä tuo, mikä tässä on tuon. Tai 20 ei ole toiminnassa. Mutta joo, sitten voitaisiin lähteä testaamaan tätä vaan. Laitetaan täältä vaan soimaan täältä. No joo, aika korkealta niinku tuli. 118,65 desibeliä. Mut mä veikkaan, että tää on noista etupään 6,5 tuuman kaiuttimista, mikä täällä on. Tuo piikki. Ja se alempi piikki oli se 60 jotain hertsiä. Mä luulen, että se alempi piikki oli ton supparin piikki. Ja näitten piikki oli tuo ylempi, näitten etukaiuttimia. Tai ylipäätään näitten muiden kaiuttimia. Elikkä alle 120 desibeliä joka tapauksessa. Aika niinku heikosti niinku supparille. Että kyllä supparista pitäisi yli 120 desibeliä lähteä, että sitä jotain niinku ylipäätään hyötyy. Mutta kyllä se niinku kuulee tuo takana se suppari, mutta niinku mitään muuta hyötyä sitä ei oikeastaan olekaan. Et se just kuulee. No joo, elikkä tällä vakioelementillä. Tämähän on aika pikkunen. Mä mittasin, tää oli 5 tuuma. Ja tämä on 6,5 tuuma, eli tässä on kartiopinta-alaa melkein puolet enemmän. Ei nyt ihan, mutta melkein. Että kun tämä on jämäkkä, kun tämä on aivan löysä tämä elementti. Ja tämä on niinku kivikova. Saa nähdä, että miten tuo nyt toimii sitten sillä 100 wattin teholla. Tai sekin on varmaan 100 wattia max. Täällähän näkyy tää vahvisti. Oho, se on vähän lämpöinen oikein. Mä just tossa soittelin äsken. Tämän näköinen kapistus. Ei mikään hirveän järeä, mutta ei tänne kyllä paksuja johtojakaan mene.
Elikkä sitä soittokaistaa nyt mietitään, niin tällä soittokaista lähti, tai no pikkuhiljaa alkoi luku nousemaan 40 hertsistä ylöspäin. Ja mä nyt en tiedä sitten, missä vaiheessa se etupää lähti siinä mukaan sitten. Mä veikkaan, että se etupää, se oli se 90 jotain hertsiä, se oli etupään lukua jo se, koska mä oon ennenkin mittaillut semmosia tuloksia ihan normi etupäällä ilman mitään vahvistimia, niin mä veikkaan, että tää elementti ei juuri siellä niin kuin auttanut enää. Siellä saa hertsin paikkeilla. Elikkä se oli se matalampi piikki, se oli joku 60 jotain hertsiä, 6 ja 70 hertsin väliin. Mä veikkaan, että tämä aiheutti tämä elementti. Mutta jos totta puhutaan, niin kyllä se nyt justiin kuuli, että joku kaiutin siellä takana on, mutta ei sitä kyllä niin suppariksi olisi voinut sanoa. Että se kuulosti niin enemmän, että joku midi siellä olisi. Ja tämähän nyt oikeastaan on kyllä midi. Midi tämmönen näin pikkunen. Mutta miten kun laitetaan tuo suppari tonne, jos meillä vaan on yhtään vahvistintehoa, saadaan tästä pihalle, ja nyt se on jäähtynyt jo, niin katsotaan, että miten hyvin tää sitten pelittää. Ainakin me saadaan se viri nyt paljon järkevämmäksi. Tässä nyt näkyy tää portin pituusero. Eli tuo on noin pitkä ja tossa on noin lyhkäinen. Että me saatiin portille semmonen 5 senttiä lisää mittaa. Niin saa virja vähän alemmas. Ja tässä on litroja niin pikkasen enemmän tässä näin. Toki tuo elementti taas syö niitä litroja sitten, että se voi olla vähän niin kuin plus ja miinus nolla. Mitä tähän se tulee. Mutta mä mittasin, niin se olisi suunnilleen 10 litran tää kotelo. Ja nyt me saatais viriksi niin kuin alle 50 hertsiä. Tällä näin. Mutta katsotaan nyt, että miten se pelittää. Mutta joo, lähdetään tästä kasaamaan ja lähdetään seuraavalle äänenpainemittaukselle sitten. No niin, nyt olisi tää mun palikka tänne ruuvattuna. Mä laitoin sen täältä 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pistin 6 ruuvilla. Sitten mulla oli tässä vielä pari paikkaa, mutta mä en niitä käyttänyt ollenkaan. Mä kyllä viesti leikkasin tosta vaan. Ton koko auki ton vaan ton kannen tosta. Koska tämä on niin vahva tästä kohtaa, että en mä nähnyt järkeväksi noita käyttää. Mä teen tästä paremman versio, että mä leikkaan nuo tosta pois. Teen tosta vähän smoothimaan sitten muutenkin. Tää portti meni tänne hienosti. Siellä on hengitystilaakin ihan hyvin. Tänne jää joku 2-3 senttiä hengitystilaa, niin se piisaa ihan hyvin. Joo, tuli kissakin katsomaan. Tuliko katsoa mun hommia? Joo, tuli. Ja koirakin tuli siihen heti. Oi, kyllä on nyt paljon eläimiä. Mutta juu, tässä tosiaan on tämä. Nyt, ja tää tuli tänne ihan nätisti. Mä leikkasin tähän vaan tämmösen aikamoisen aukon ja ei oo ihan täydellinen kumminkaan. Mutta ihan tarpeeksi hyvää ja tähän tosiaan on aika niinku muodokas tämä mun pala, niin kuin näkyykin, niin sai tehtyä skannerilla tosi helposti ton muodon tohon sitten. Skannas vaan tänne näin. Tuli kyllä ihan niinku just eikä melkein oikeanlainen tästä palasta. No niin, nyt olisi tämä valmiina. Vähän kesti, kun mä jouduin tonne tulostaa tämmöisen pienen spacerin alle. Eli tuossa oli käynyt joku pikku mitoitusvirhe. Elikkä täältä osuu tää magneetti. Osuu tänne. Tuossa näkyykin mihin kohtaan se muuten osuu näköjään. Tuohon kohtaan vähän osuu, niin tosiaan mä jouduin tommosen sinne tulostolla äkkiä tuohon pikku spaceri. Mä korjaan ton kyllä lopulliseen versioon sitten, minkä mä pistän myyntiin, mutta juu, hyvin se sinne uppos. Juu, lähdetään nyt testaa, että miten hyvin tää pelittää.
No niin. Siellä se olisi. Joo. No lähdetään testaamaan. Desibeliä. Kästä nyt jonkun verran sitten paremmin tuli kummiskin. Mutta juu, ei nyt tää ihan niinku järisyttävän hyvin kumminkaan. Elikkä tuo passo vaan kerta kaikkiaan oli liian järeä sillä vahvistimelle. Et saisi olla keveempi elementti tuolle vahvistimelle 10.5. Et sais niinku enemmän desibelejä sitä pihalle. Kokeillaan vielä sulettuna tuo sama koppa. Niin kato minkälainen kaista me sieltä saadaan pihalle. No niin, nyt ois portti tukossa. Kokeillaan uusiksi. Kokeillaan vaan uusiksi täältä. Jää monta desibeliä. Aika jännä homma, että siis huomattava ero on kyllä. Matalat tulee paremmin, mutta muuten on selkeästi huonompi. Parannus kun ton passon tonne vaihto. Elikkä nyt tässä kuulee kun tällä
niinku soittaa musiikkia, että täällä oikeesti on suppari. Et se on niinku huomattava parannus niinku siinä mielessä. Mutta yllättävän hiljainen tämä on. Elikkä tää vaatis enemmän tehoa, mä veikkaan. Tai jonkun keveemmän elementti. Elikkä tämä on niinku järeimmästä päästä tämä näistä kuuspuolikkaista. Tai no ei nyt järeimmästä, mutta kohtuu järeä kumminkin. Sais olla niinku keveempi kyllä tuo elementti tälle teholle. Kun täällä on vissiin 100 wattia tuo maksimiteho, mikä lähtee, ja tuo vaatis sen, tai sais olla 1000 wattia, niin 10 kertaa liian vähän. Et semmoista. Mutta joo, yllättävän hyvä on. Ehkä viri voi olla vieläkin liian korkea. Mä en viriä nyt kattonut, mutta mä veikkaan, että se on niinku no helposti yli 40 ainakin, että olisiko 45-50 se viri nyt tässä. Jotain semmoista luokkaa, että se saisi ehkä vähän olla matalampi, mutta hyötyykö sitä mitään? Niin se voi olla taas toinen asia sitten, että se voi olla huonompi vaan, jos se virittää matalammalle. Sitäkin vois kokeilla. Äkkiähän mä tähän jonkun, tein vaikka pisemmän, tein vaikka tähän jatkeen tolle porille tai jotakin, niin saan sekin äkkiä kyllä kokeiltua, jos jaksetaan. Mutta pitäisikö mä kokeilla tähän toista elementtiä? Laitetaan tähän joku vähän niinku ei niin järeä. Katsotaan miten sitten sois. Se voisi olla niinku yksi testauskohe se. Mutta juu, eipä tällä kertaa nyt tämä ihmeempiä. Kommentoikaa vaikka mitä haluatte nähdä tälle seuraavaksi, niin kokeillaan. Morjens!